sellainen kunta, jossa kunnalla on mahdollisuudet niiden kuntalaisen lähipalvelujen inhimilliseen hoitamiseen ja se kunnan elinvoiman ylläpitämiseen. Tämä tarkoittaa sitä, että itse tehdään se, mikä oikeasti vaikuttaa siihen hyvinvointiin ja luotetaan siihen, että yhteisilläkin ratkaisuilla, tulevien itsehallintoalueiden ratkaisuilla, valtion ratkaisuilla ja yksityisen sektorin ratkaisuilla kyetään hoitamaan digitaalisesti muita asioita ja automatisoimaan asioita, jolloin pystytään keskittymään siihen inhimilliseen päätöksentekoon ja hoivaan. Sitten toinen, että kuntalainen voi olla missä tahansa, milloin tahansa, eli ei tarvitse olla hakemassa palveluita sieltä oman kunnan alueelta, vaan saa sitten missä nyt ikinä onkaan ja milloin tahansa.